No joo, tässä on raivaussahan moottori asennettu lasten pyörään. Lapset pääsee nopeasti kouluun tällä. Ei tarvitse paljon polkea. Kiinnitykset on erittäin yksinkertaiset. Pientä mielikuvitusta kun käyttää, kaikki saa hyvin tehtyä. Raivaussahan moottorissa on pitkät johdot, jotenka se mahdollisesti myös laittaa sammuttimen tänne. Tosin tämä ei ole kiinni, mutta saa sen kyllä joku. Kaasukahva on pikkumoposta. Sen voi myös laittaa jarrukahvaan. Hyvin toimii. Ehkä. Kokeillaan lähteekö käyntiin ja tehdään ensimmäinen testiajo. Tuolla on kuu. Tuolla on kuu. Ei luva!